No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän Baronan työelämä jatkuu osa 2 webinaariin. Mun nimi on Hurmeen Katri. Mä tuun tuolta Momentous Kreskolta, toimin siellä palvelujohtajana. Eli on itsekin psykologi taustaltani ja oikeastaan aika paljon teen töitä juuri näiden ilmiöiden kanssa, mistä tänään tullaan puhumaan. Ja vieraina tänään mulla on Sahimaan Jaakko ja Laura Teerisuo. Laura, kerroksä ensin vaikka, että kuka olet? Joo, mä oon Laura Teerisuo ja toimin Talent Acquisition Leadinä, eli vedän teknistä rekrytointia Voltilla suomalaisella, ehkä toivottavasti kaikille yleisesti tutuille suomalaisella teknologia-alan firmalla ollut siellä nyt kolmisen vuotta katselemassa kasvua. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten Jaakko. Joo, Sahimaan Jaakko on nimi ja mä oon organisaatiopsykologi ja yrittäjä ja operoin vähän niin kuin monella foorumilla, eli freelancerina, yrittäjänä, mutta sitten myös teen terveystalolla organisaatiopsykologian toimintaa ja väitöskirjaa Tampereen yliopistolla ja näin poispäin. Et, monenlaista tulee määrätty. Mm. Kyllä. Hyvä. Tervetuloa Jaakko sullekin. Kiitos. Ajankohtaisista aiheista olisi tänään tarkoitus puhua rekrytoinneista, johtamisesta, siitä, miten tämä korona-aika siihen on niin kuin vaikuttanut. Ja kun siellä linjoilla kuuntelette ja jos teillä tulee kysymyksiä mieleen, niin laittakaa niitä toki meille tulemaan. Et siellä control-paneelissa on sellainen questions-kohta, niin sinne kun laitatte kysymyksiä, niin saadaan niitä tänne mukaan ja vähän vuorovaikutteisuutta tähän meidän webinaariin myös. Meidän piti alun perin Jaakon ja Lauran kanssa olla kaikkien Barona kodilla täällä Töölönlahden kadulla, mutta korona tapahtuu käytännössä lähinnä. Sitten varotoimenpiteenä tehtiin näin, että ollaankin eri paikoissa. Eli mulla on sellainen 9-vuotias tyttö kotona, jolla on nuha, niin ihan just in case ollaan sitten näin. Mutta ei anneta sen häiritä, se on tätä aikaa ja tällä mennään. Eiköhän keskustelua saada hyvin näin niin kuin etäyhteyksienkin kautta. Hyvä. Hei Laura, sulla on tosiaan 8 vuoden kokemus tausta rekrytointien parista. Tällä hetkellä toki niin kuin sanoitkin, niin teknologia-alaan keskittynyt. Mikä siinä teknologia-alassa oli aikoinaan sellaista, mikä sitten sinua kiinnosti? No täytyy myöntää, että ei se ehkä kiinnostus edellä mennyt, että miten mä tänne teknologia-alan rekrytointeihin päädyin. Toki mulla on entuudestaan pikkasen niin kuin, connectionia alalle siinä mielessä, että mä oon nuorena ollut hyvin tietokoneista kiinnostunut ja koodannut silloin jonkun verran yläasteikäisenä etenkin, mutta et oikeastaan sitten ihan sattuman kautta päädyin ensimmäiseen tekniseen rekrytoijan työpaikkaan tonne Huaweille, että mä olin silloin sitä ennen tehnyt niin kuin, tavallaan konsultointipuolella jonkun aikaa, missä se oli altistunut monenlaisille rooleille, mutta että varsinaisesti tänne tekkipuolelle päätyi sitten kuitenkin vähän ehkä vahingon kautta. Mm. Minkäs näköinen näkemys sulla on, jos miettii näitä tekkipuolen rekryjä, että onko niissä joku tietty kulma, millä tavalla ne erottaa sitten ehkä muista rekrytoinneista? No on siinä aika isoja eroja, että tosiaan kun on kuitenkin tehnyt monien alojen rekryjä silloin aikanaan, että ehkä teknisessä rekrytoinnissa korostuu aika paljon se, että tämä on hyvin pitkälti osaajien markkina, eli osaajia on huomattavasti vähemmän kuin mitä työpaikkoja Suomessa olisi, ja se tietenkin antaa omaa erikoista väriään tähän rekrytointiin, eli osaajien harvoin tarvitsee esimerkiksi hakea työpaikkaa, vaan heidät pitää ikään kuin saada kiinnostumaan mahdollisuuksista, koska he on todennäköisesti jo hyvässä työpaikassa, ja heillä on varaa valita, ja usein sitten ihan niin kun rekrytointiprosessissa näkyy toki kanssa, että monilla on usein useampi tarjous pöydällä samanaikaisesti ja näin, että se vaatii vähän sellaista ehkä proaktiivisempaa otetta myös siihen, että miten sitä rekrytointiprosessia viedään eteenpäin, että kun ihmisillä on usein kiire ja kilpailevia tarjouksia ja miten sieltä sitten oma työnantaja erottuu muiden joukosta ja näin, että siinä on kyllä tähän osaajamarkkinaan liittyen monenlaisia erikoisominaisuuksia. Joo. Mä oon joskus jopa kuullut, että tekkipuolella osalla linkkarissa lukee, että älkää ottako yhteyttä, että se ehkä kertoo jo jotain. Joo. Tämä on ehkä yksi niistä harvoista aloista, missä aina linkkari
connection tai tämmöiset viestit ei ole tervetulleita. Mä meikkaan, että aika monella alalla se on lähinnä aina positiivinen signaali, kun joku ottaa yhteyttä, mutta just täällä niin välillä kyllä pitää myös. Joo. No mutta Voltti kuuluu varmasti näihin, mihin korona on vaikuttanut ehkä toisella tavalla kuin monella muuta, mutta kerrotko vähän lisää, että miten niin kuin sun näkökulmasta tämä korona-aika on vaikuttanut? Joo, no meillä niin kuin toki tässä etenkin omassa roolissa rekrytoinnissa niin on näkynyt toki monellakin tavalla. Meillä on ylipäätänsä yrityksen ollaan tosiaan ehkä yksi niistä harvoista, jotka niin kuin vaikka ei mennyt mitään räjähdysmäistä kasvua tässä olla niin kuin koronan takia nähtykään. Me ollaan kasvuyritys toki muutenkin, mutta toki se on vauhdittanut tietyltä osin asioita ja keväällä etenkin, kun ravintolat oli ikään kuin ravintolassa paikan päällä asioivilta asiakkailta kiinni, niin toki silloin Voltin merkitys niin kuin heidän partnerinaan kasvoi entisestään ja silloin se oli toki meillekin operatiivisesti haastavaa aikaa, mutta etenkin tässä rekrytointien puolella niin oikeastaan ainoa, miten se on meillä näkynyt, on se, että ollaan rekrytoitu entistä enemmän kuin mitä suunnitelma oli, että koska meidän kasvu on sitten kuitenkin ottanut vähän lisää tulta alleen kuin mitä ehkä odotettiin, niin ollaan rekrytoitu entistä enemmän. Meillä on semmoinen tässä niin kuin korona-aikana tähän tuotekehityspuolelle ollaan rekrytoitu semmoinen 60 henkeä, että sen verran porukkaa on rekrytoitu ja toki sitten myös aloittaneet etänä, eli kaikki haastatteluvaiheet ja aloitukset on käytännössä ollut etämoodissa, että se on toki ollut hyvin poikkeuksellista meille, että normaalisti meillä on hyvin sellainen tavallaan siihen paikan päällä tapahtuvaan kulttuuriin ja yhteiseen olemiseen nojautuva niin kuin toimintatapa ja haastattelut on paikan päällä ja muuta, niin se on ollut poikkeuksellista, mutta yllättävän hyvin myös toiminut tänä aikana. Mun tuli itse asiassa tästä mieleen, mä näin tällaisen graafin, missä tällainen niin kuin Heather McGovern oli tehnyt, niin kuin puhunut siitä, että kun on puhuttu työelämän murroksesta ja kuinka se muuttaa meidän työelämää, mutta ehkä paradoksaalisesti niin kuin se, miten se on meidän jokaisen niin kuin työssä näyttäytynyt, ei olekaan niin kuin niin suuri kuin mitä on puhuttu paitsi just nyt. Eli korona on tehnyt sen, että itse asiassa se käyrä on meillä kaikilla niin kuin noussut ja nyt ne muutokset oikeasti ne on tullut meidän jokaisen työelämään aika vahvastikin kyllä. Että tämä on minusta aika hyvä esimerkki, mitä säkin teiltä kerrot, että muuttanut toimintaa aika lailla. Mutta hei, Jaakko, sä kerrot sun nettisivuilla, että sun missio on tehdä työelämästä mielekkäämpää, merkityksellisempää. Mistäs moinen missio? No varmaan pitää peruuttaa jonkin aikaa taaksepäin tuonne niin kuin omiin opiskeluvaiheisiin. Ja itse sitä silloin pohti, että mistä voisi löytyä itselle mielekäs merkityksellinen ura. Ja psykologian opintoja tein ja sitten päätin lähteä sitä omaa osaamista täydentämään niin tuotantotalouden puolelta. Ja taisi olla psykologian kandityötä, kun aloin tekemään. Ja kyselin vähän työpsykologian puolen yliopisto-opettajilta, että minkälaisia teemoja voisi olla saatavilla. Ja sitten listasta bongasin, että siellä oli työn merkityksellisyys teema yhtenä, ja sen jälkeen se on itsellä ollut menoa sen suhteen, että sitten tuli tehtyä psykologian gradua ja tuotantotalouden dippatyötä ja johdan merkitystä kirjaa ja nyt väitöskirjaa tästä aiheesta, ja loppujen lopuksi itselle merkityksellinen työ löytyi siitä, että voi auttaa muita tekemään omasta työstään mielekkäämpää ja merkityksellisempää. Mm. Ja aika ajankohtainen aihe tämä on siinä mielessä, että Jenkeissä Business Roundtable ja Financial Times ja muut on vielä tässä viime vuosina nimenomaan nostanut esille tämän ajatuksen, että tulevaisuuden työelämä ja tulevaisuuden business tulee olemaan tämmöinen niin kuin profit with purpose ajatuksella toimivaa. Ja näitä teemoja sitten itse on lähtenyt edistää suomalaisessa työelämässä sit niin kuin yksilö- ja yritys- ja yhteiskuntatasolla. No jos sä tätä sun tutkimusta nyt tiivistäisit sillä tavalla kolmeen lauseeseen, niin mistähän sanoisit, mistä se sitten koostuu, se työn merkityksellisyys? Tällainen kevyt kysymys sulle. No itse asiassa noin suomalaiset kollegat Frank Martela ja Anne-Birgitta Pessi on mun mielestä aika hyvin kiteyttänyt omassa tutkimuksessaan, missä he kävi läpi, oliko 36 erilaista määritelmää työn merkityksellisyydelle, ja he kiteytti sitä yhteen, ja he nosti esille ajatuksen, että se työn merkityksellisyys koostuu itsensä toteuttamisesta ja hyvää tuottavasta päämäärästä. Ja niistä kahdesta muodostuu se tavallaan työn arvokkuus ja merkityksellisyys.
omassa kirjassamme me sit käydään läpi semmoista tasomallia, että merkityksellisyyttä on ehkä hyvä katsoa yksilötasolla, tiimitasolla, organisaatiotasolla, yhteiskuntatasolla, globaalisti ja sitten vielä universaalisti tämmöisiä eettisiä kysymyksiä. Ja näitä ehkä haastan jokaista miettimään omalla kohdallaan ja sitten myös siinä oman organisaation näkökulmasta, että onko edellytykset siihen, että ihmiset kokee sen oman työnsä mielekkääksi ja merkitykselliseksi. Joo. No vähän viitaten tuohon sun äskeiseen aikaisemmin, mitä sä puhuit siitä, niin kuin myös jenkkitutkimuksista, niin kun sä puhut siitä, että merkityksellisyys on tulevaisuuden menestystekijä, niin miksi näin? No ehkä siinä on vähintäänkin kaksi syytä. Toinen syy on se, että me nähdään selkeästi, että tämmöinen merkityshakuisuus on länsimaissa työelämässä työnhakijoilla ja työntekijöillä lisääntynyt. Ja jos ei sun organisaatio pysty tarjoamaan mielekästä ja merkityksellistä työtä ja työuraa, niin ne tekijät löytää sen jostain muualta. Eli sitouttamisen näkökulmasta, houkuttelun näkökulmasta se on kilpailuvaltti. Ja sitten toinen näkökulma on ehkä enemmän tämmöinen inhimillinen ja ehkä tämmöiseen inhimilliseen tehokkuuteen liittyvä tekijä. Et jos me halutaan saada ihmisistä paras teho irti kestävällä tavalla, niin silloin se ei ole sitä, että me revitään heidän selkänahastaan kaikki tehot irti ja maksimoidaan sitä tehokkuutta lyhyessä aikajänteessä, vaan se on sitä, että me pitkällä aikavälillä optimoidaan ikään kuin sitä tehokkuutta ja tuottavuutta, ja siinä olennaista on se, että me pystytään ruokkimaan ja vaalimaan sitä ihmisten sisäistä motivaatiota ja merkityksellisyyden kokemusta, jolloin se tehokkuus on sitten myös niin kuin kestävällä pohjalla. Ehkä nämä kaksi syytä mä itse nostasin esille, että miksi mä itse olen tästä merkityksellisyysteemasta innostunut ja miksi se on niin kuin, se ei ole ihmelääke kaikkeen, mutta se on iso tämmöinen inhimillinen menestystekijä varmasti tulevaisuuden työelämässä. Sä nostit aiheen, mitä mä välillä itsekin kovasti mietin, että puhutaan tulevaisuuden työelämästä ja tietyllä tavalla siitä, että enemmän organisaatiossa pitää huomioida yksilöiden tarpeet ja se jotenkin, niin kuin, miten niihin vastataan. Mutta sitten taas toisaalta puhutaan paljon siitä, että oppiminen, onnistuminen tapahtuu hyvin vahvasti tiimeissä. Et siinä on niin kuin kaksi aika isoa asiaa yhdistettävänä. Joo, ja kyllä se niin kuin tavallaan semmoinen johtamisessa varmaan tämmöinen työntekijäymmärrys ja just se yksilöiden tarpeiden, on se sitten niihin motivaatiotekijät tai toimintatavat tai muut, niin se on olennainen osa varmasti semmoista hyvää ihmisten johtamista. Ja sitten samaan aikaan kuitenkin isot ja tärkeät ja merkitykselliset asiat saadaan aikaiseksi yhdessä tekemällä. Ja sitten on tärkeää keskittyä siihen yhteisön rakentamiseen ja yhteisön menestyksen edellytysten niin kuin luomiseen. Kyllä. No, mutta hei, ehkä Lauralle ekana. Mä mietin sitä, että kun itsekin puhuit, että oot alalla, missä niin kuin tosiaan niin kuin täytyy löytää ne keinot houkutella hyviä tekijöitä itselleen. Laadukkaan rekrytoinnin merkitys tuntuu korostuvan koko ajan työelämässä. Niin miten teillä on, niin kuin, tai minkä näköinen kokemus sulla on siitä, että miten se sellainen erinomainen hakijakokemus rakennetaan? No meillä oikeastaan se lähtee etenkin tässä niin kuin tuoterekrytoinnin puolella liikkeelle aika semmoisesta yksilöllisestä palvelusta. Se on toki ehkä asia, mikä ei jokaiselle alalle tai jokin kaiken tyyliseen rekrytointiin ole aina helppo järjestää. Tiedän esimerkiksi tuolla meidän operatiivisen rekrytoinnin puolella sitten, missä rekrytoidaan siinä ajassa, kun me rekrytoidaan 60 teknistä osaajaa, niin he rekrytoivat satoja enemmän tällaisen niin kuin kaupallisen puolen edustajia. Mutta et meillä se tavallaan tässä, kun puhutaan tämmöisestä erittäin hakijavetoisesta markkinasta eritoten, niin sillä hakijakokemuksella on vielä suurempi merkitys, että jos meidän kantilla on vaikka 4 yhtäläisen suunnilleen kiinnostavaa mahdollisuutta, niin totta kai meidän täytyy sieltä erottua jo pelkästään sillä, että miten heitä viedään sen kandiprosessin läpi ja minkälaisen tavallaan yhteyden he kokee firmaan sen yhteydessä, että mä koen, että rekrytoija toki on aina myös sen hakijakokemuksen ikään kuin portinvartija ja siinä mielessä myös firman käyntikortti siinä kohtaa siihen, että millaisen kokemuksen sille kandidaatille luo, mutta totta kai siinä on tosi iso roolinsa sitten, että meillä etenkin niin
haastatteluun saattaa tai eri haastatteluvaiheisiin saattaa osallistua 5 eri henkilöä firman sisältä mun lisäksi, joka sitten totta kai tarkoittaa sitä, että heillä on aika iso rooli siinä, että miten kandidaatti kokee yrityksen ja sen, että miten häntä on kohdeltu esimerkiksi haastatteluissa ja muita. Että totta kai se on sitten taas sellainen asia, mihin meillä rekrytoijilla täytyy olla aika paljon näkyvyyttä, että mitä siellä haastatteluissa tapahtuu, miten siellä kohdataan kandidaatti. Että kyllähän se hakijakokemus muodostuu näistä kaikista, mutta itse näen, että rekrytoija on siinä se portinvartija, joka pitää huolen siitä, että kandi kokee olonsa sekä turvalliseksi että niin kuin ihmisenä kohdatuksi koko sen rekrytointiprosessin läpi, että usein rekrytoija on se, tietyllä tapaa täytyy asemoida itsensä ehkä puoliväliin sinne firman ja kandin väliin, että kandille tietenkin täytyy myös näyttää sitä, että välittää hänestä ihmisenä ja siitä, että hän tekee urallaan ja itselleen oikein päätöksen, mutta tietenkin sitten pedata niitä oman työnantajansa intressejä siinä, että löydetään oikeat ihmiset rooleihin, että se on kyllä monen tekijän summa. Miten, jos sä mietit nyt tätä niin kuin korona-aikaa ja sitä ehkä, että miten niin kuin korona-aikana teillä on rekrytoinnit muuttunut, niin onko se tuonut jotain uusia vivahteita, niin kuin, että huomaatkin, että jotakin täytyy tehdä eri tavalla tai erityisesti kiinnittää huomiota johonkin? No ehkä siinä on se, että kun meilläkin jää sitten se niin kuin tietenkin kasvotusten tapahtuva kontakti kandin kanssa, missä on ehkä helpompi luoda tietynlaisia mielikuvia antaa itsestään ehkä aidompi kuva, että esimerkiksi nyt kun kohtaa itse kandidaatit pelkästään videon tai puhelun välityksellä, niin kyllähän siitä jää semmoinen tietty vuorovaikutuksellisuus puuttumaan verrattuna siihen, että he tulee paikan päälle haastatteluun ja tavataan ja juodaan kahvia ja katsotaan vähän toimistoa ja muuta, että totta kai siinä on aika isoja eroja ja ehkä sellainen niin kuin konkreettisin asia on ollut myös se, että miten me ollaan videon välityksellä sitten haastatteluissa saatu luotu oikeanlaista tunnelmaa ja että onko se sitten niin kuin just, että miten asioista keskustellaan, millaista kehonkieltä käytetään videon välityksellä versus oikeassa elämässä ja muita tällaisia sitten ihan käytännön vinkkejä ollaan kyllä käyty läpi ja jaettu organisaation sisällä, että miten saadaan tavallaan tunnelma myös haastatteluissa toimimaan tälleen videon välityksellä, että ne on ehkä niitä isoimpia eroja siinä mielessä, että niin kun meillä tavallaan hakijakokemuksen kulmakivenä on tietenkin se kommunikaatio sinne kandin suuntaan, että siinä suhteessa asiat ei ole hirveästi muuttunut, että aikataulutetusti ja niin kuin läpinäkyvästi kommunikoidaan kuitenkin jatkuvasti kandin kanssa, että siinä mielessä se ei ole meillä muuttunut, mutta toisaalta mä näkisin ehkä sitten, että jos se on ollut ennestään ongelma, niin se varmasti korostuu tässä niin kuin korona-aikana, että kun jää vielä se vähän face-to-face vuorovaikutus puuttumaan, niin jos sitten sen lisäksi ei ole tosi läpinäkyvää, tiivistä yhteydenpitoa, oli se sitten puhelimitse tai sähköpostitse tai mitä vaan, niin se varmasti jättää aika kylmän fiiliksen kandille siitä niin kuin yrityksestä. Että se on varmasti semmoinen palikka, mikä täytyy olla aika hyvin hyvässä jamassa, että se tukee tätä tämmöistä tavallaan etäajan rekrytointia kanssa. Kyllä. Samaten mä mietin, meillä Momentus Crescolla tehdään suorahakuja, niin se kommentti, mitä sielläkin kuulee, on nimenomaan juurikin sitä, että nyt kun epävarmuutta on joka tapauksessa ilmassa tosi paljon ja vielä vahvemmin niin kuin mietitään, että tartutaanko johonkin uuteen, että se, että miten sä voit sit siinä rekrytointiprosessissa ylläpitää jollain tavalla sitä varmuutta juuri sillä hyvällä viestinnällä, läpinäkyvyydellä, aikataulutuksella, niin se korostuu entisestään. Joo, ja kyllä melkein. Sano vain Jakku. Joo, olin kommentoimassa, vaikka itse ei niin kuin rekrytoinnin parissa tee niin kuin hirveän paljon töitä kumminkaan, niin silti semmoiset peruspsykologiset lainalaisuudet ja tarpeet on niin kuin ne, mistä on aika hyvä lähteä niin kuin rekrytoinnin ja sen hakijakokemuksenkin kehittämisessä varmasti niin kuin liikkeelle. Että just tämä tietty, minkä sanoit, tämä varmuus tai tämmöinen niin kuin jonkinlainen kontrolli tai ainakin ymmärrys siitä, mitä tulee tapahtumaan, mikä on seuraava steppi, just ihan perusasia siinä niin kuin viestinnässä ja sitten toisaalta just se arvostuksen tunne. Mä niin kuin itse paljon mietin sitä, että miten se rekrytointi on niin kuin varmaan muuttunut ja muuttumassa siitä se ikään kuin semmoisesta, että työnantaja, työnhakija-asetelmasta semmoiseen enemmän niin kuin statustasapainoon, jossa molemmin puolin ikään kuin vähän zoomaillaan ja tsekataan, että voisiko tämä nyt olla se matchi vai ei. Silloin se on niin kuin ihan eri tavalla nousee keskiöön myös se, että se niin kuin katsoo sitä prosessia sen hakijan näkökulmasta ja ymmärtää se, niin kuin, mitä,
mitä ne toimenpiteet, mitä me sisäisesti katsotaan, että näin me halutaan toimia, miten ne välittää sit sinne niin kuin hakijalle, miten ne näyttäytyy siitä näkökulmasta. Niin, ja se on ehkä niin kuin sellainen asia, mikä tosi isosti näkyy jo just esimerkiksi täällä teknologiapuolella, missä itse toimii ihan jo sen niin kuin markkinan, osaajamarkkinan lainalaisuuksien takia, mutta sitten niin kuin just on varmasti vielä monia aloja, joissa on tämmöinen hyvin perinteinen asetelma, että on yksi paikka, josta työnantaja ilmoittaa, johon hakee 100 ihmistä, joilla ei loppujen lopuksi ole hirveästi käsitystä, mitä siellä tulee tapahtumaan ja kuuleeko ikinä mitään sen jälkeen, kun on hakemuksen johonkin laittanut, niin siinä ei tosiaan sitä tavallaan semmoista varmuuden ja turvallisuuden tunnetta ehkä hakijalle tuu ja ehkä me ollaan sitä huomattu, niin kuin muistan, että tuli kommentti tuolta meidän taas operatiivisesta rekrytoinnista, missä hakijamäärät on tosi isoja eikä voida jututtaa niin kuin edes välttämättä murto-osaa aina kaikista hakijoista, niin tämä korona-aika on aiheuttanut ehkä just sitä, että kun on tämmöistä yleensäkin niin kuin epävarmuutta on ehkä vielä enemmän työttömyyttä, kun mietitään puoli vuotta taaksepäin, niin että siellä niin kuin ihmisten tunteet on jotenkin vähän enemmän pelissä myös tässä työnhaussa, että sitä on pitänyt ottaa myös siinä meiltä suuntautuvassa kommunikaatiossa huomioon, että otetaan huomioon se, että täällä voi olla niin kuin hakijoissa ihmisiä, joilla on tosi niin kuin vaikea tilanne myös sen suhteen, että on joutunut lomautetuksi tai irtisanotuksi tai muuta, että niin kuin silleen on täytynyt löytää myös siihen semmoista niin kuin ajankuvaan liittyvää herkkyyttä myös siihen kommunikaatioon sillä puolella etenkin. Kyllä. Ja pakko vielä todeta se, tuossa taisi olla alkusyksystä, oliko se Hesarin noissa yleisöosastokirjoituksissa käytiin mielenkiintoista keskustelua tästä niin kuin hakijakokemuksesta, ja siellä oli muun muassa joku kunnallisen puolen tai julkisen puolen toimijat, jotka kommentoivat, että ei ole mahdollista lähettää hakijoille minkäänlaista palautetta, että se veisi liikaa aikaa, ja siitä lähti hyvä debatti käyntiin. Mm. Se on semmoinen, löytyy varmaan tuolta netin syövereistä, niin tämmöisenä kuriositeettina tähän hakijakokemukseen ja siihen viestintään ja niin kuin liittyen. Ja toi oli musta mielenkiintoinen toi Laura, mitä toit nämä tunteet jotenkin tähän mukaan, ja jotenkin mä mietin justiinsa sitä, että tällainen korona-aika, mikä niin kuin herkästi saattaa itse kullakin nostattaa myös ikään kuin sieltä historiasta tiettyä painolastia, ikään kuin mikä tässä on sitten käsiteltävänä, niin voin kuvitella, että kieltämättä tällainen niin kuin tunne kokemuksen johtaminen jollain lailla, niin rekrytointiprosessissa korostuu myös ihan eri tavalla. Joo. Toinen, mitä mä oon niin kuin kuullut, että yhä enemmän korostuu sellainen niin kuin arvo match, arvo yhteensopivuus rekrytoinneissa, mutta tuleeko teillä jommallakummalla mieleen muita tällaisia tekijöitä, mitä te olette huomannut, että niin kuin rekrytoinnissa korostuu enemmän tänä päivänä, tai mitä te näette, että jos katsotaan tulevaisuuteen, että mihin suuntaan ollaan menossa? No, tämä arvomatch, tätä niin kuin komppaan kyllä selkeästi tutkimustenkin pohjalta, niin kuin tämä tämmöinen liittyy merkityksellisyysteemaan ja siihen, että puhutaan paljon siitä, että Z-sukupolvi kun on tullut ja tulossa työelämään, niin heillä tämä tavallaan tämmöinen tietty arvot, vaikuttaminen sen työn kautta on niin kuin olennaisia. Et ei pelkästään se, että on työtä, vaan myös se, että millaista työtä ja mihin sillä työllä vaikutetaan. Eikä tämä toisaalta pelkästään mikään Z-sukupolven juttu, vaan niin selkeästi jotenkin ajankuva myös, että nämä kysymykset on niin kuin selkeästi niin kuin pinnalla. Ja sitten ehkä yksi, minkä mä nostan esiin, on se ikään kuin orientaatio tulevaisuuden työn tekemisen tapoihin ja paikkoihin. Mm. Et tulevaisuuden työ, koronakin näyttää sen, että me pystytään aika paljon operoimaan joustavasti eri puolilta. Niin miten rekrytointimarkkina ja työnantajat tavallaan reagoi tähän huomioidessaan sitä, että kun ollaan uusia tyyppejä hakemassa, niin minkälaisia tavallaan rajaehtoja me asetetaan sille, että missä sen työntekijän pitää olla. Tämä niin kuin paikkariippumattomuus tämmöisenä niin kuin yhtenä, mitä nyt varmaan jo monella tapaa mietitäänkin, mutta tulevaisuudessa varmasti niin kuin entistä enemmän myös tämän koronan myötä. Kyllä, tulee kohtumaan. Mitä sinulla tuli mieleen vielä? Niin. Joo, tuli mieleen etenkin tuosta niin kuin vaikuttamisesta, että se on sellainen niin kuin Voltilla hyvin tärkeä arvo, mutta myös sellainen, mitä on esimerkiksi omassa milleniaali-ystäväpiirissä niin kohdannut, että et vaikka olisi ikään kuin mielekäs työ sellaisella alalla, mihin olet opiskellut, mutta jos sinulla ei oikeasti siinä työssä ole vaikuttamisen mahdollisuuksia, niin sit siitä puuttuu se merkityksellisyys, että se voi niin kuin olla tosi sellainen niin kuin iso
dealbreakeri tälle niin kuin omallekin ikäluokalle ja just oikeastaan, että kun miettii sitä, mistä itsekin työelämässä eniten nauttii, niin se on just se tavallaan vaikuttamisen mahdollisuudet ja niin kuin mikä se sun ajama impakti ikään kuin siinä työyhteisössä on ja mihin siellä pystyy vaikuttamaan ja mitä omalla työllään ikään kuin tekee. Mutta toi oli mun mielestä myös hyvä pointti Jaakolta just tämä niin kuin, tavallaan miten työpaikkojen täytyy myös reagoida tämmöisiin tilanteisiin, että esimerkiksi just meillä on tullut paljon palautetta siitä, miten nopeasti on reagoitu koronaan, miten se näkyy niin kuin, ei pelkästään meidän kuluttaja-asiakkaille, vaan myös erilaisille sidosryhmille ja muuta, ja mä luulen, että tämä on niin kuin ehkä sellainen just tämmöinen yhteinen kriisi auttaa myös erottaa, että millaiset yritykset voi liikkua nopeasti ja voi nopeasti reagoida niin kuin tämmöisiin muuttuviin ympäristöihin, että omastakin lähipiiristä löytyy monta esimerkkiä, missä edelleen tullaan täysin toimistolle tekemään töitä, koska näin nyt vaan on ollut, eikä luoteta siihen, että voidaan tehdä etänä tai muuta tällaista, että näitäkin vielä löytyy ja ehkä tämmöinen tilanne auttaa tunnistamaan siellä niin kuin myös niitä, että sit jos omassa organisaatiossa on tämmöisiä haasteita, niin ne varmasti niin kuin näkyy ihan eri tavalla kuin ehkä sit siinä ja korostuu kuin siinä semmoisessa entisen normaalin arjessa. Kyllä. Ja tämä liittyy tietyllä tavalla myös laajemmin sit niin kuin johtamiskulttuuriin ja organisaatiokulttuuriin ja siihen, että tämmöiset poikkeustilat tietyllä tavalla saattaa just nostaa esiin tämmöisiä kulttuurissa olevia ikään kuin uskomuksia. Ja tavallaan tämä, että miten suhtaudutaan etätyöhön. Onko meidän ehkä ihmiskäsityskin meidän organisaatiossa ja johtamisen taustalla se, että ihmisiä pitää kontrolloida, siksi niiden pitää tulla sinne toimistolle, jotta varmistetaan, että ne tekee duuninsa. Entä jos se ihmiskäsitys sen johtamisen taustalla onkin semmoinen, että no lähtökohtaisesti me luotetaan ja lähtökohtaisesti ihmiset ehkä antaa parhaan panoksensa työhönsä, haluaa onnistua, menestyä, niin silloin sitten myös niin kuin tekemisen käytänteet ja johtaminen voidaan fokusoida ihan erilaisiin juttuihin. Ehkä se onkin hyvä, että ihmiset saa tehdä sieltä kotoa käsin sen työnsä vapaammin, ainakin taitaa olla joidenkin näiden työeläkevakuutusyhtiöiden datan perusteella tämä korona-aika on itse asiassa lisännyt työhyvinvointia. Osittain just tästä syystä, että ihmisellä varmaan se niin kuin tavat tehdä sitä työtä ja mahdollisuus tehdä kotoa käsin on lisääntynyt. Mutta tämä on niin kuin hyvä pointti, minkä Laura nosti tässä niin kuin myös, että organisaatioiden tavat tehdä töitä. Tehdäänkö me vaan niin kuin ollaan aina tehty ja jos me ei olla valmiita muutokseen, niin mistä se ehkä kertoo meidän kulttuurista? Kyllä. Sä saat TTL:n tutkimus, millä oli tästä korona-ajasta, ja jos mä oikein muistan, niin siellä oli näin, että pitkälti muuten on koettu positiivisena paitsi niin kuin tällainen keskijohtoesimiestaso, että siellä näyttäytyi vähän niin kuin sitä haastetta. Joo. Mutta mennään kohta tuohon johtamisteemaan lisää. Mä voisin Laura sulta vielä kysellä, kun teillä on aika paljon käsittääkseni myös näitä kansainvälisiä rekrytointeja, että te hankitte osaajia ulkomailta, niin miten nyt niin kuin tänä aikana, niin miten sä koet, että onko se helpottunut, vaikeutunut, muuttunut jollain tavalla? Niin kun, kerro vähän lisää siitä. Joo, toki. Joo, me tuodaan ulkomailta osaajia Suomeen Voltin puolesta joitain kymmeniä yleensä vuodessa. Ja toki tänä keväänä niin ei pystytty hirveästi sitä tekemään. Silloin oli vielä niin tarkat nämä rajoitukset. Tässä syksyllä ollaan pystytty jonkun verran tuomaan. Ja itse asiassa tuntuu, että niin kun, no, kaikilla käytännössä näin kansainvälisillä kandelijoiden kanssa juttelee, niin heti alussa on se huoli, että no, kyllä mä voisin muuttaa Suomeen, mutta miten se nyt onnistuu tässä tilanteessa, että on saanut itsekin tavallaan olla aika ajan hermolla siinä, että tietää, mitä missäkin tapahtuu ja milloin minkäkin rajan läpi pääsee tulemaan ja miten tämä vaikuttaa näihin käytännössä oleskelulupaprosesseihin ja muihin, mutta tuntuu myös, että siellä on sitten taas ollut sellaista ilmiötä, että kun Suomessa kuitenkin sit suhteutettuna moneen Euroopan maahan, niin esimerkiksi koronatilanne on ollut suhteellisen siedettävä siihen verrattuna, millaisia rajoituksia tai millaisia tartunta- ja näitä kuolemantapaus niin kun tilastoja on esimerkiksi Ranskasta tai Saksasta tullut, niin sitten taas siellä on ollut esimerkiksi tämmöisiä tilanteita, että nytkin yksi meidän tuleva ranskalainen työntekijä niin aikaistaa tuloaan Suomeen, koska siellä on Ranskassa on lockdown, että hän totesi, että ei hän näe hänen ystäviä eikä perhettä joka tapauksessa, että hän mielellään tulisi jo Suomeen, missä hänellä on ainakin sitten niin kuin hieman helpompi elää ja pääsee luontoon ja muuta, mitä sitten hänen elämänsä Pariisissa ei ehkä hänelle
hänelle tarjoa ja hänen lähtökohdat muuttaa Suomeen oli luonnonläheisyys nimenomaan, että hän nyt etenkin tässä lockdown-tilanteessa oli tunnistanut sen, että hän kaipaa nyt tätä luonnonläheisyyttä ja sitä, että voi lähteä metsään kävelylle silloin, kun siltä tuntuu, mutta tälleen vähän niin kuin ehkä ristiriitaisia signaaleja just, että moni jotenkin ehkä pelkää tässä myllerryksessä niin kuin elämän siirtämistä vielä toiseen maahan ja sitä, miten hankalaa se voi tässä tilanteessa olla. Ja sitten taas toisaalta niin nähdään se, että Suomessa toisaalta tilanne on suhteellisen hyvä. Täällä yhteiskunta on niin kuin selvinnyt tämän tilanteen tavallaan kanssa suhteellisen hyvin ja sitten sitä kautta niin kuin nähty vielä entistä tavallaan parempana se vaihtoehto muuttaa tänne kuin mitä sitten ehkä ne tavallaan sen puolesta puhuvat tekijät olisi muutenkin ollut. Mm. Miten sitten, jos miettii niin kun onboardingia, perehdytystä, niin miten teillä tänä päivänä niin kun se on hoidettu? No meille tulee kaikki käytännössä aloittaa etänä. Meillä on joitain henkilöitä, jotka meillä tälläkin hetkellä on toimisto auki niin kun murto-osalle henkilöitä päivässä. Toki siellä on sitten joitain poikkeuksia, jotka on esimerkiksi ekaksi päiväksi tullut toimistolle vähän tapaamaan ihmisiä, ja sekin on jännittävä tilanne siinä mielessä, että kun kaikki haastattelut on ollut etänä, niin hehän ei ole ketään tavanneet. He aloittaa yrityksessä, jonka toimistoa he eivät ole nähneet ja jonka ihmisiä he eivät ole koskaan tavanneet. Mutta käytännössä perehdytykset ja kaikki tehdään etänä. Et se on toki sellainen, mistä sitten nämä meidän, niin kun meillä on tavallaan meidän niin kun yhteisen perehdytyksen kautta on vaan niin kun digitalisoitu kaikki. Meillä on onneksi ennestään hyvä dokumentaatio ja tämmöinen, mihin voi perehtyä ihan niin kun joka tapauksessa digitaalisesti, mutta sitten niin kuin tiimien kanssa otettu erilaisia työkaluja käyttöön, esimerkiksi tämmöisiä koko tiimin, koko päivän kestäviä puheluita esimerkiksi, mihin voi vaan tulla mukaan. Siellä voi olla hiljaa tehdä töitänsä, mutta sitten niin kuin uudelle henkilölle se tarkoittaa sitä, että sulla on tosi matala kynnys kysyä kysymyksiä. Sitten kun kaikki hengailee siellä, onko se sitten Zoom tai Discord tai mikä tahansa, mikä vaan pyörii taustalla, ikään kuin saisit vaan toimistolla, voisit kääntyä työkaverin puoleen ja kysyä, niin sitten vaan niin kuin sanot ääneen, mitä haluat kysyä, ja siellä todennäköisesti on joku paikalla sitten auttamassa, että tämmöisiä tapoja esimerkiksi on otettu, että pystytään tavallaan luomaan sitä matalaa kynnystä niin kuin keskustella tiimin kanssa myös tavallaan tässä tilanteessa, missä ei olla fyysisesti samassa tilassa. Taihan onkin hauska ajatus kyllä. Mä itse asiassa paljon itse mietinkin sitä, että kun puhutaan niin kuin tiimien toimivuudesta ja puhutaan siitä, että kuinka se psykologinen turvallisuus on niin kuin äärimmäisen tärkeä sille, niin kuin, että ylipäätään se yhteistyö toimii, me kyetään siihen luovaan ajatteluun. Niin kovasti miettinyt sitä, että miten niin kuin tänä aikana, kun vahvasti ollaan etänä, niin kyetään vahvistamaan psykologista turvallisuutta tai että mitä vaateita ikään kuin, jos ajatellaan uutta aloittavaa työntekijää, niin se itse asiassa asettaakin henkilölle itselleen niistä niin kuin ominaisuuksista, tavoista toimia. Jaakko, tuleeko sulle jotain ajatuksia tähän mieleen? No joo, tämä on itse asiassa teema, jota aika paljonkin niin kuin ihan viime aikoinakin on tullut omassa työssä kohdattua ja sekä yksilöiden että työyhteisöjen kanssa jumpattua myös. Kyllähän niin kuin tavallaan tämmöisessä tilanteessa, nyt jos ajattelee uusien ihmisten perehdyttämistä, mutta miksei muutenkin niin kuin semmoisia tarvittavia niin kuin taitoja, niin kyllähän tämä niin kuin itsensä johtamisen kyky ja taido niin kuin korostuu. Et miten niin kuin johtaa itseään tämmöisessä tilanteessa, kun ylipäänsä toimitaan uudenlaisessa tilanteessa ja ympäristössä, ja sitten ehkä erityisesti, jos sä uutena tuut niin kuin firmaan, niin miten sä saat kiinni ja koppia siitä sun roolista ja tehtävistä, kun sulla ei ole sitä niin kuin muita ihmisiä siinä ympärillä tavallaan tukemassa ja ohjaamassa sua. Ja tää on toisaalta, vaikka korostan nyt tässä itsensä johtamisen taitoa, niin haluan korostaa sitä, että se vastuu on kumminkin sillä perehdyttävällä organisaatiolla, että se onboardaus onnistuu. Mutta sitten taas, jotta yksilö pystyy niin kun ottamaan sen oman tonttinsa haltuun, niin varmaan siinä korostuu just se tavallaan uuteen orientoitumisen ja tämmöisen itsensä johtamisen taidot. Ja sitten toisaalta samaan aikaan, kyllähän tämä on yksi niitä selkeitä kipuiluja, mitä mä omassa työssäni, kun tekee myös päivän viikossa ihan työpsykologin vastaanottoa, niin näkyy myös tässä ajassa nämä niin kun haasteet, kun pitääkin yksin tehdä. Niin sitten jos työkalupakki on tyhjä sen suhteen, että mitäs tätä työtä nyt yksinäisesti tehdä,
niin sitten voikin tulla siellä kotikonttorilla aika orpo olla. Mm, kyllä. Ja mä mietin myös sitä, että jos sit miettii tällaista niin kun, yrityskulttuuriin sisään pääsemistä, sitoutumista, jolla niin kun, tutkitustikin on aika niin kun iso merkitys sille, että miten viihtyy, miten pärjää, että miten tänä päivänä ikään kuin siitä voidaan huolehtia jotenkin, että saadaan sitä, en mä tiedä, jotenkin sitä aitoa niin kuin kulttuurille näkyville siihen toiminnassa, niitä, niin kuin, niitä arvoja näkyville siinä toiminnassa ja niitä tapoja, millä uudet henkilöt ikään kuin otetaan mukaan siihen. Mm. Ja kyllä niin kuin, sanoisiko näin, että puhelin pirisee koko ajan sen pohjalta, että pyydetään niin kuin sparraamaan ja keskustelemaan ja puhumaan tässä ajassa tämmöisen niin kuin yhteisöllisyyden ylläpitämisestä, viisaasta vuorovaikutuksesta. Ja just tästä, niin kun, no se on ihan relevantti huoli ja kysymys, että miten me pidetään kiinni ihmisistä tämmöisenä aikana, kun sitä niin kun yhdessä pitävää liimaa on huomattavasti vähemmän tarjolla. Ja se on myös niin kun ihan luontevaa, että siellä kotikonttorilla tavallaan saattaa ihmisille myös herätä ne kysymykset, että niin jo, että voisinhan mä täältä kotikonttorilta tätä duunia tehdä ihan mille tahansa organisaatiolle. Mm. Et vaikka niin kuin varmaan rekrymarkkinan näkökulmasta tämä on jollain tavalla niin kuin vähän tekemisen tahtia jossain määrin ehkä hidastanut tämä korona-aika, niin sitten onko se kumminkaan vähentänyt sitä ihmisten niin kuin urapohdintoja tai muita, vai voiko se ollakin, että on nimenomaan kiihdyttänyt niitä. Ja siksi on tärkeää mun mielestä organisaatioon löytää myös sitä, että millä keinoin me pystytään etänä rakentamaan sitä yhteisöllisyyttä, sitä liimaa, joka sitoo meidät niin kuin oikealla tavalla ja positiivisella tavalla niin kuin yhteen. Ja ei ole niin kuin helppoja ratkaisuja, helppoja valmiita vastauksia varmastikaan kellään. Et tässä ollaan kaikki samassa veneessä uuden edessä. Minunkin kokemuksen mukaan tosi monelle tavallaan ne ihmiset, joiden kanssa tekee, on usein niin kuin arvojärjestyksessä tosi korkealla siinä, että minkä takia viihtyy tietyssä firmassa, ja nyt kun otetaan aika isolla kädellä ne ihmiset pois siitä yhtälöstä, niin se voi just olla, että ne aiemmin puhuttu muun muassa niin kuin tämmöisen organisaatiokulttuuriin tai johtamiskulttuuriin liittyvät haasteet, ne korostuu ihan eri tavalla, koska siellä ei ole sitä tavallaan pehmittävää, ehkä semmoista yhteistä fiilistä toimistolla tai muuta tällaista, että se on kyllä niin kuin varmasti just korostuu ehkä no, positiiviset että negatiiviset tekijät varmasti niin kuin eri organisaatioissa, mutta että voin hyvin kuvitella, että siellä on, just niin kuin Jaakko mainitsi, niin varmasti paljon pohdintoja taustalla, että sitten kun ne ihmiset otetaan siitä yhtälöstä pois, niin miten sitten näkyy just se esimerkiksi ne aiemmin mainitut merkityksellisyys ja vaikuttamisen mahdollisuudet ja esimerkiksi just johtamiskulttuuri varmasti on sellainen, mikä tälleen etäaikana niin korostuu tosi paljon, mutta ehkä silleen vielä, jos astetta käytännölliselle tasolle siinä, että miten tämmöistä yhteisöllisyyttä sitten voidaan ehkä tämmöisenä aikana ajaa, että meillä on ollut muutamia semmoisia niin kuin koko firman tavallaan tapoja tehdä sitä ja sitten tietenkin tiimitasolla, mutta toki aika paljon pyörii tämmöisten niin kuin virtuaalitoteutusten ympärillä ja ehkä ylipäätänsä kommunikaatiossa semmoinen vielä entistä isompi läpinäkyvyys ja tavallaan semmoinen, niin kuin meillä on esimerkiksi pikkasen entistä useammin ollut tämmöisiä koko firman yhteisiä asioiden läpikäyntikooleja, missä käydään läpi sitä, että miten yrityksellä menee, millaisia haasteita me ollaan nyt kohdattu ja muuta, että on vielä enemmän sitä tavallaan yhteisöllistä näkemystä siihen, miten yritys tässä ajassa etenee, mutta sitten sen lisäksi tällaista niin kuin meillä on esimerkiksi normaalisti kerran vuodessa koko firman tällainen yhteinen eventti, mihin kaikki kokoonnutaan, jota tietenkään tänä vuonna ei ole ollut, niin sen sijaan pyydettiin joka ikistä tiimiä meidän organisaatiossa, joita on siis, puhutaan vähintään kymmenistä, ellei sadoista, kun meitä koko firmassa on semmoinen 1600 henkeä, mutta ollaan pyydetty jokaista tiimiä tekemään oma tiimivideo, sen voi hyvin tehdä etänä joka ikinen tai sitten pienemmissä porukoissa tulla yhteen tekemään se video, mutta niitä meillä on joka viikko joka tapauksessa tämmöinen firman yhteinen calli, niin jokaisen semmoisen callin viimeisenä elementtinä on aina sitten yhden tiimin tämmöinen puhelu, ja me tässä nyt sitten seuraavan suunnilleen puolen vuoden aikana tullaan näkemään nämä kaikki videot ja tutustumaan vähän sitä kautta enemmän muihin tiimeihin ja miten he ajattelee, miten he haluaa omaa tiimiään tuoda ilmi. Siellä on ollut ihan upeita toteutuksia tähän mennessä, kaikilla maailman mini Sopranos-elokuva-toteutuksia ja,
ja kaikenlaista löytyy. Tuota, ne on ollut myös tosi hauskoja siinä, että kun me ei päästä fyysisesti yhteen tutustumaan toisiimme, meilläkin firmaan on tullut satoja uusia työntekijöitä sen jälkeen, kun meillä on edellinen tällainen eventti ollut, niin tätä kautta päästään niin kuin vähän kouriin tuntuvammin siihen, että millaisia tyyppejä täällä nykyään on ja niin kuin millaisia tiimidynamiikkoja, mitä he tekevät ja muuta. Että se on ollut tosi, tosi hauska toteutus meille. Mahtava idea. Monelle napattavaksi tuosta, lainatkaa. Joo. Hei, no, sitten jos miettii sitä johtamisen näkökulmaa, että mä niin kun monen johtajan esimiehen huolen jotenkin niin kun kuullut tänä aikana siinä, että kun se näkyvyys on jotenkin niin heikko, että ei näe niin kun toisaalta sitä, että miten ihmiset ihan aidosti voi, miten ihmiset jaksaa, mutta toisaalta myöskään juuri niin kuin siitä, että millä tasolla se suoriutuminen itsessään on. Miten Jaakko, onko sä niin kuin kuullut vinkkejä siihen, että miten tänä aikana niin kuin ylläpidetään ikään kuin sitä hyvää inhimillistä johtamistapaa, huolimatta siitä, että on hirmu kovissa paineissa itsekin? No tuossa justiinsa taisi olla viime viikolla kävin vetämässä settiä niin kuin uuden ajan johtamisen prinsiipeistä tai etäajan johtamisen prinsiipeistä. Ja kyllähän siinä varmaan niin kuin, yksi keskeinen haaste on se nimenomaan, että kun sen näkyvyys puuttuu. Ja se, että ne semmoiset niin kuin epäformaalit, ohimenevät tapaamiset ja keskustelut ja ajatuksen vaihdot puuttuu, niin on vaikea pysyä kärryillä siitä ikään kuin pulssista. Siksi on hyvä miettiä sekä digitaalisia ratkaisuja että sit myös ihan niin kuin perinteistä puhelinta kouraa tai Teams-palaveria sopimaan, että millä keinoin esimiehenä ja johtajana pysyy siinä niin kuin työyhteisön pulssissa kiinni. Ja taas kaksi näkökulmaa, mitä mä aina korostan. Että toinen on se hyvinvoinnin näkökulma, että missä mennään hyvinvoinnin osalta, ja toinen on se tavallaan tehokkuuden ja suoriutumisen näkökulma. Ja näiden molempien osalta se näkyvyys on ehkä aika heikkoa. Ja tavallaan ehkä niin kuin Teams-palaveri aikana yksi haaste on se, että tunnin Teams-palaverissa sä kyllä pystyt pinnistämään ja feikkaamaan, vaikka sulla menisi ihan kuinka päin prinkkalaa tällä hetkellä se oma duuni. Eli se, että kun sä et sitä niin kuin aitoa tekemisen tilaa ja tasoa välttämättä niin kuin tunnista. Ja siksi niin kuin tietoisesti niin kuin niiden toimien lisääminen, jotka tuo sua esimiehenä tai esihenkilönä johtajana lähemmäs, miten sä oot helpommin saavutettavissa, miten sä itse oot proaktiivinen, että sä et odota, että ne sun alaiset ottaa suhun yhteyttä, vaan mitä sä voit tehdä itse olla proaktiivinen sen suhteen. Ja sitten ehkä kyllä mä niin kuin aina korostan myös yhtenä keskeisenä tekijänä tässä ajassa se, että miten me pidetään huoli niiden esihenkilöiden ja esimiesten omasta hyvinvoinnista, kun vaatimukset ja paineet heidän työtään kohtaan taas kasvaa, että pitäisi olla aktiivisempi, pitäisi tehdä enemmän, pitäisi olla yhteydessä ja pysyä pulssilla kiinni, niin sitten myös se niin kuin oman esimiesten oman niin kuin jaksamisen skriinaaminen ja sen niin kuin huolehtiminen on hirveän niin kuin olennaista myös tässä ajassa, että kun ne vaatimukset kasvaa. Jaakolla oli mun mielestä tuossa tavallaan hyvä koppi siitä, että tavallaan miten tämä tavallaan haastaa myös esimiehiä tai esihenkilöitä ja johtajia siihen, että miten tässä ajassa toimitaan. Ja musta tuntuu, että tässäkin on ehkä sellainen, mikä tavallaan teknisissä organisaatioissa ollaan tunnistettu jo hyvän aikaa sitten ja on hyviä praktiikoita siihen, että miten pysytään pulssilla ja miten toimitaan. On just weekly meetit esimerkiksi, mitä mekin meillä niin kuin tavallaan tuotekehitysorganisaation vanavedessä tehdään myös rekrytoinnissa. Meillä on joka maanantai koko tiimin kanssa miitti, missä käydään läpi sitä, mitä tällä viikolla pitäisi tapahtua, mitä viime viikolla tapahtui tällaista kertaa, mistä meidän devaustiimeillä on myös niin sanottuja deilejä, eli he tekevät tätä joka päivä myöskin, saattaa olla sitten niin kuin retrospektiivejä, vaikka kuukauden välein katsotaan sitä viimeistä kuukautta, tällaista niin kuin tavallaan yhteisöllistä tekemistä ehkä just sen niin kuin tehokkuuden ja aikaansaamisen ympärillä, mutta sitten sen lisäksi meillä on tämmöiset niin sanottu one-on-one, eli henkilökohtaisten keskustelujen kulttuuri, missä sitten niin kuin ehkä tässä etäajassa on tosi vaikea luoda
one-on-one-kulttuuria, jossa ollaan tosi empaattisia, läpinäkyviä, tunnetaan tosi henkilökohtaisella tasolla, että ehkä se pohjatyö on varmaan vaikea tehdä tällaisessa niin kuin tilanteessa, mutta että esimerkiksi meidän tyylisessä organisaatiossa, missä se on jo luotu tavallaan siellä edellisessä normaalissa, niin sitten sen kokemuksen tavallaan vieminen digitaaliseen muotoon on ollut tosi toimiva ja joka tapauksessa pystytty niin kuin just pitämään sellaisesta läpinäkyvästä kommunikaatiosta myös niissä keskusteluissa niin kuin kiinni, että siellä voi sitten ihan aidosti itsekin tuossa muutama viikko sitten voin ihan ylpeydellä sanoa, että ränttäsin omalle esimiehelleni tunnin siellä siitä, kuinka kaikki oli kaaosta ja oli semmoinen hirveä tuska päällä just sillä viikolla ja se oli ihan vaan semmoinen täysi avautuminen siinä tunnin Zoom-puhelussa, että siinä mielessä niin siitä on ehkä helpompi pitää tässä kiinni kuin luoda alusta, mutta et ehkä just tavallaan kertoo siitä, että näkyy taas ne ehkä johtamiskulttuurin haasteet ihan eri tavalla, että jos tällaista pohjatyötä ei ole aikaisemmin tehty tai ajateltu, että miten luodaan täysin niin kuin henkilökohtaisella tasolla suhteita myös niihin omiin tiimin jäseniin, niin tämmöisessä etäyhteydessä niitä on tosi paljon vaikeampi luoda sit sille tasolle, että et oikeasti tietäisi, miten menee, vaikka ei sitä niin kuin päivittäistä kontaktia ole niin paljon. Ja musta se tärkeä, niin sanotaan niin, Jaakko. Korostaisin esille sitä, että nostaisin esille sen niin kuin, taas se työntekijän ymmärryksen. Mikä on se tuki ja mikä on se apu ja mikä on se kontaktoinnin määrä ja tapa ja keino ja muu, mitä tarvitaan. Et ei niin, että kopioidaan jotain toimintatapaa, vaan lähdetään siitä niin kuin, oman organisaation, oman tiimin tarpeista käsin. Ja silloin me pystytään niin kuin mätsäämään se kysyntä ja tarjonta myös sen esimiehen toiminnan osalta oikein. Ja toisaalta sitten miettii, että sillä esimiehellä on myös ne väylät, että on se sitten oma esimies tai on se ulkopuolinen coach, työpsykologi, niin ne väylät myös niin kuin miettii, purkaa, niin kuin sparrailla, että pääsee omassa ajattelussa eteenpäin. Mutta hei, Jaakko ja Laura, mä katson, että me ollaan jo 2 minuutilla ylitetty meidän aika. Juttua varmaan riittäisi vielä toiseksikin tunniksi tässä. Ainakin mulle tulee sellainen olo, että tämä jäi nyt pahasti kesken. Mä olisin halunnut jatkaa keskustelua teidän kanssa, mutta iso kiitos. Tämä oli kiva tapa mun mielestä niin kuin aloittaa tämä aamu. Mä huomaan, että mä itsekin ihan energisoiduin tästä keskustelusta. Kiitoksia kovasti. Kiitos. Kiitos. Ja kiitos kovasti sinne myös linjoille. Kiva, että olitte tänä aamuna mukana, niin reipasta päivää kaikille. Moikka! Moikka!